Junnu hoitaa uutiset. Hyvää iltaa. Good afton. Aiheena tänään kunta- ja aluevaalit. SDP voitti sekä alue- että kuntavaalit. Täällä Keski-Suomessa SDP saa kuntavaaleissa 3 lisäpaikkaa, joka tarkoittaa yhteensä 16 paikkaa tulevassa valtuustossa. Aluevaalit Keski-Suomessa voitti keskusta ja SDP jäi toiseksi suurimmaksi puolueeksi, joka säilytti 16 paikkaansa tulevassa aluevaltuustossa. Itse haluan henkilökohtaisesti lähettää erittäin isot kiitokset kaikille äänestäjille, jotka äänestivät minua aluevaltuustosta ja sain huikeat 478 ääntä, joka tarkoittaa sitä, että työskentely tulee jatkumaan Keski-Suomen hyvinvointialueen aluevaltuustossa. Ensikertalaisena kunnallisvaaleissa Jyväskylässä sain huimat 224 ääntä ja haluan vielä kerran sydämeni pohjasta lähettää kaikille kiitokset tästä luottamuksen osoituksesta ja lupaan tehdä töitä sydämeni pohjasta. Menemme seuraavana katsomaan vielä tunnelmia Jyväskylän Aaltosalille, jossa sosiaalidemokraatit saivat kuulla voitostaan. Tähän loppuun haluan vielä tiedottaa sen, että Junnu hoitaa uutiset tulevat jatkumaan, kunnes vedämme tässä vähän happea, vietetään pääsiäistä, syödään ehkä vähän lammasta ja ensi viikolla palaamme kanavalle takaisin. Muistakaa ottaa kanava seurantaan ja pysyä kuulolla. Lämpimästi kaikille vielä kiitoksia ja nyt menemme Aaltosalille. Ja myös kiitokset kaikille tukijoukoilleni, ketkä ovat matkassa olleet mukana. Palataan.